huomaattekin, on suomeksi. Tänä vuonna tein tosiaan näitä videoita. Nyt 2 tänä vuonna suomen kielelläkin. Ja yhden myös ruotsiksi. Niin toin vähän vaihtelua sit siihenkin. Ja tänään tosiaan on ihan vaan höpöttelyvideo. Eli ihan vaan höpöttelyä joulusta. Joulun odotuksesta. Talviajasta. Ja kaikesta tästä ihanasta. Mitä tähän vuoden aikaan jouluun ja näihin vikoihin päiviin ennen joulua nyt liittyykään. Eli nyt eletään jo yli puolta väliä joulukuuta, mikä myös tarkoittaa, että yöt, päivät jouluun, itse jouluaattoon vähenee, mikä on aivan hurjaa, kuinka älyttömän nopeasti aika aina menee. Ja nytkin tää joulukuu on mennyt todella nopeasti. Marraskuu meni todella nopeasti ja joulukuu on mennyt. Joulukuu nyt aina menee, koska on koulujuttuja, sellaisia vikoja, kokeita tai muita ennen joululomaa ja on töissä kiireitä ja on sitä ja tätä ja on joulujuttuja ja näin. Ja jotenkin vaan päivät tuntuu, että menee nopeasti, kun pimeä aika on niin pitkä osa päivässä. Niin nyt ollaan taas jotenkin niin hurjan nopeasti päästy tähän pisteeseen, että ihan kohtaan se joulu jo on. Ihan kohta joulu jo on. Eikä todellakaan ole kauaa enää jäljellä. Mikä on samaan aikaan todella ihanaa, koska joulua rakastavana ihmisenä en malta odottaa. Jouluaatto on vaan niin ihana päivä, siis varmaan oikeesti se on niitä vuoden parhaimpia päiviä. Jotenkin vaan kans ite rakastaa niin paljon niitä oman perheen jouluperinteitä, joulutapoja, kaikkia joulun liittyviä asioita, jouluruokaa, joululeivonnaisia ja just sitä puuhaamista ennenkin joulua, se joulun tekeminen, joulun luominen, jo pelkästään se on niin ihanaa. Mutta samaan aikaan on myös vähän surullinen olo, että kohta se joulu on jo, koska se tarkoittaa myös, että se on ohi myös todella pian. Ja se vaan tarkoittaa, että pitää ekstra paljon pyrkiä nauttimaan ja vaan olemaan siinä hetkessä. Ja just ihan tän koko joulukuun ajan, joulun odotuksen ajan yrittää joka päivä vaan nauttia siitä eikä kiiruhta eteenpäin. Vaikka kuinka ihanaa se sit onkin, että se jouluaatto tulee, sit on tosiaan se yksi päivä on se itse jouluaatto. Tietysti joulu jatkuu, on suuntaan toiseen ennen jouluaattoa ja joulujäätön jälkeen, niin yhä se joulu siinä on, mutta se itse yksi tavallaan se isoin juhlapäivä ainakin mitä meillä kotona on, että joulupäivä ei ole enää niin sellainen, meillä ei ole silleen tapana käydä sukulaisten luona tai muuta, niin se jouluaatto on se meidän juhlapäivä, se on se te-päivä, se iso päivä. Niin se on kuitenkin se yksi päivä, 24 tuntia, niin se menee nopeasti. Niin just yrittää vaan joka päivä nauttia tässä joulukuun aikana ja sit just se jouluaatto itse, niin saada vaan siitä niin mahdollisimman paljon vaan kaikki irti, aivan kaikki irti. Ja vaan nauttia, että mä just tykkään siitä, että jouluaattona herää aikaisin. Ja mä tykkään katsoa kaikkia jouluohjelmia, mitä tulee. Niissä on vaan se oma tunnelma ja mulla on ainakin itsellä semmonen jotenkin, kun se joulu silloin lapsena on niin taianomasta ja niin aitoa, puhdasta iloa
Ja mitäs muuta meillä? Sitten meillä on saaristolaisleipää ja nyt viimeisimpänä, olisiko 2 vuotena, niin mun veli on leiponut meidän saaristolaisleipän, niin se on ollut itse tehtyä oikein ja on ollut niin hyvää. Nom, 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 nom. Ja no mun äiti tykkää, mikä se on se sinappisilakka, sinappisilli, mikä se on? No se silakka, mikä onkaan. Hän tykkää siitä, mutta kukaan muu ei, niin hän sitä saa sit siitä kanssa. Sitten meillä on yleensä on ollut kinkkua, mutta ollaan myös kokeiltu viime vuonna kalkkunaa. Ja kinkku ja kalkkuna niin on voinut olla ihan peruskinkkua tai sitten nyt ollaan tehty savustettua kinkkua. Ja sitten viime vuonna kun oli kalkkunaa, niin muistaakseni se oli savustettua savukalkkunaa. Mutta tänä vuonna on taas kinkkua, koska eräät perheestäni eivät tästä kalkkunasta niin kuin piitanneet, mutta minähän siitä tykkäsin, mutta eipä se mitään. Mutta joo. Ja sitten meiltä löytyy perunalaatikkoa, lanttulaatikkoa, maksalaatikkoa ja siinäpä se on sitten laatikoiden puolesta. Ja se on niinku se meidän perusperinteinen. Ja sitten on sulatettua voita laatikoiden päälle vielä, jos haluaa lisätä. Jos haluaa vielä vähän lisätä. Niin se on niinku se perus, mutta sitten tänä vuonna me vähän vaihdetaan niin, että meillä on välipäivinä skogen, eli katkarapuvoileipiä. Niin me ei tee katkarapusalaattia sit jouluaatoksi, vaan meillä on pikkusen rosollia. Me tehdään niinku pienemmät satsit kans nyt, et sit nää ois vaan niinku jouluaatto, joulupäivä, kun yleensä se menee silleen 3-4 päiväksi, kun näitä syödään. Mut niitähän pikkusen rosollia, Waldorfia, mutta vähän erilaista, en nyt muista miten se muuttuu, mutta eri reseptillä, pikkusen eri makuja, perunasalaattia. Ja sit ehkä joku vielä uusi salaatti sit siihen katkarapusalaatin tilalle. Tehdään pikkusen perunalaatikkoa, lanttulaatikkoa, maksalaatikkoa. Ite en syö, mutta en tiedä tuleeko sitä nyt tänä vuonna sitten ostettua, koska se on siis ainoa mitä me ostetaan niinku valmiina. Että muuten tehdään laatikot ite ja lihat ja kalat ja salaatit kaikki hoidetaan ite, niin se on semmonen, että jos nyt haluaa, niin sehän nyt on sitten helppo vaan kaupasta ostaa, mutta en tiedä haluaako porukka sitä. Ja sitten tosiaan tehdään possu, joku pieni kinkku niinku, varmaan savustettu. Ja sitten tehdään kylmäsavu ja lämminsavulohi. Että siis tosiaan ei paljon muutu, että ihan vaan niinku salaatteja vähän vaihdetaan ja sitten tehdään niinku pienempiä määriä ruokaa. Niin että sit se on oikeesti vaan niinku maks 2 päivän ruoat, että sitten tehdään välipäiville. Vähän uudistetaan, että meiltä löytyy tosiaan se skaakeni ja sen kaa oli joku, mitä äiti oli kattonut jonkun hyvän salaatin. Ja sitten mitäköhän kaikkia, no me ei ole vielä kunnolla niinku tehty listoja. Pitää katsoa vielä kaikki ne, mutta kaikkea hauskaa uutta joulusta sitten tehdään siinä niinku joulun jälkeen vielä enemmänkin kokeillaan. No sitten kun ollaan syöty, niin siinä raivataan pöytä ja laitetaan tiskit koneeseen ja semmoista pientä. Ja sitten siinä vähän annetaan ottaa pientä ruokalepua, pientä ruokaa
vaan. Ja sitten se hetki kanssa vähän pidentyy, että se ei ole silleen, että kaikki avaa kaiken samaan aikaan. Ja se on myös mun vanhemmille kiva, koska he tykkää nähdä just ne meidän reaktiot lahjoihin ja näin. Niin sit pystyy keskittymään yhteen henkilöön kerrallaan. Ja sitten kun ollaan lahjat avattu, niin vähän niitten kanssa siinä puuhastellaan ja vähän odotellaan, että tulee pieni makean hampaan kolotus. Mikä se on? Sokerihammasta kolottaa. Ja sitten keitetään kahvit ja sitten meidän joululeivonnaisiin, meidän jouluherkkupöytään eli jälkiruokapöytyön perinteisesti kuuluu erinäiset konvehdit ja suklaat. Meiltä löytyy yleensä niiden puolelta Budapestia, Brunbergia, Ferrero on joskus ollut Ferrero Rocher. Budapestiakaan ei ollut viime vuonna nyt, kun meidän perheestä minä ja joku toinen, en muista edes kukaan tykkää niistä ja muut ei oikein välitä, niin sitä ei viime vuonna ollut, mutta kuitenkin mä listaan nyt kaikkea, mitä meillä on joskus ollut, niin Budapestia, Brunbergia, Ferrero Rocheria, Lind, niitä suklaakonvehteja, sitten Paradiisi, Aladin, konvehtirasiat. Meillä on myös ollut Lindiltä jotain konvehtirasioita joskus, mutta oikeastaan ne ei meidän mielestä ole niinku rahan väärti. Ne Lindin vaan ne pallerot on hyviä, mutta ne konvehdit on ollut vähän pettymys. Fatserilta on kerran ollut seukklastikot. No juhlapöydän konvehteja on ollut aiempina vuosina ihan vaan kun niitä on saatu lahjaksi, mutta niitä ei niinku itse osteta varsinaisesti. Vihreitä kuulia ja on After Eightia. Mitäköhän muuta? On niitä kaikenlaisia kokeiltu, mutta sellaiset vakkarit, mitä niinku joka joulu on vihreät kuulat, Brunberry. Meillä on ollut sekä sitä sekoitusta, missä on niitä, olisiko sitä 3 eri makua, ja sit nyt on ollut, viime vuonna oli vaan sitä perusmaitosuklaa, niin sitä varmaan tänäkin vuonna sitten, en mä tiedä tekee sitä sekoitusta enää, kai ne tekee, mutta kuitenkin Brunberryt, vihreät kuulat, ne Lindin pallerot, ja sitten joku konvehtirasia, nyt on viimeisimpinä vuosina, niin ollaan tykätty Paradiisista tai Aladinista. Ja sitten After Eightiäkin on ollut useimpina vuosina, mutta ei, niin kuin ne ei ole niin silleen semmoinen vakkari kuin nämä muut, mitä tässä nyt listasin. Niin niitä suklaita eri muodoissa, mutta niitä on niin koko päivän siellä saatavilla, niin nyt ei niin erityisesti vaan tätä jälkiruokapöytää varten, mutta kuitenkin. Sitten mitä muuta, niin tietysti joulutorttuja, pipareita aiempina vuosina, jos on tehty silleen, että niitä on jäänyt jouluaatoksi, mutta nyt me tehdään sen verran pieni taikinan ja me tehdään se aina joulukuun tosi alussa, että siitä ei jää enää jouluaatoksi mitään, niin ei ole niitä taatelikakkua. Mitäs muuta? Joulupulla on ollut viime vuonna ei, koska oikeastaan äiti on aina, joka sitä tykkää. Mitäs muuta? Ja sit sellaisia keksejä, missä on semmonen hillo, semmonen juttu. Siis ei lusikkaleipiäkin on ollut, mut sitten me vaihdettiin ne 2 vuotta sitten sellaisiin erilaisiin, että se hillo on siellä silleen, että se paistetaan uunissa ja sit se on mä en nyt osaa selittää, mutta ne on tosi hyviä. Niin ne on nyt niinku sitten, niistä on tullut uusi vakkari lusikkaleipien tilalle. Ja tänä vuonna kai äiti haluaa semmoisen perinteisen englantilaisen hedelmäkakun tuoreilla sellaisilla, tai ei tuoreilla, mutta niinku kunnon kuivatuilla hedelmäpaloilla ja pähkinöillä. Niin semmonen sitten. Ja sit mun sisko löysi semmoisen jonkun joulupriitta-reseptin, niin sekin sitten tehdään, mutta se on kai joulupäiväksi enemmänkin. Ja ollaan myös viime vuonna tein jouluhalon. Se oli kans
muistaakseni se olisi ehkä ollut viime jouluna silleen, no kuitenkin oli miten oli, niin minä en joulurauhajulistusta kato, vaan minä katon sen lumiukon. Ja sitten sen jälkeen mennään joulusaunaan siinä silleen 12 yön aikaan. Ja sitten valmistaudutaan ja syödään se ruoka yleensä siinä 4 aikaan, kun meillä ei silleen lounasta siinä välissä sit syödä. Niin tykätään syödä sit silleen vähän aikaisemmin se siinä 4-5 aikaa riippuu vähän miten se nälkä kurnii. Ja sitten lahjat avataan. Tää on nyt tosi tälleen niinku, ihan kun meillä olisi joku niinku tarkka aikataulu ei ole, mutta se vaan se rytmitys menee joka vuosi about samaan aikaan, kun ihmiset herää yleensä aika samaan aikaan ja sitten käydään saunassa. Se nyt on aika sama aika aina, koska se on aina se joulurauhajulistuksen ja lumiukan jälkeen. Ja sitten kun ei syödä sitä lounasta, niin yleensä nälkä tulee myös samaan aikaan, niin se rytmitys vaan on aika sama, mutta yleensä lahjat avataan sitten siinä joskus 6-7 aikaa. Ja sitten mennään sinne hautausmaalle tai jäädään kotiin ja mennään nukkumaan ja näin. Niin siinä on niinku meidän jouluperinteet siinä mielessä, että mitä jouluaattona tapahtuu. Ja tosiaan silloin aattona sitten syödään yhteisesti riisipuuro. Ja sieltä sitten joku saa aina mantelin ongittua ja joulupäivänä, niin silloin ollaan kotosalla ja yleensä meillä on tapana se välipäivät siinä ainakin niinku 25, 26, 27 pelailla koko perheen kanssa lautapelejä, korttipelejä useasti kanssa. Sitten joku meistä ostaa koko perheen yhteisen niinku pelin. Viime vuonna ei ja tänä vuonna ei todennäköisesti ole tulossa. Ei ole jotenkin löytynyt nyt mitään sellaista tosi hyvää, mikä oltaisi haluttu ostaa, mutta ollaan useasti niinku just joku on ostanut sitten tavallaan yhteiseksi joululahjaksi uuden pelin ja ollaan sitten pelailtu siinä välipäivien aikana syöty herkkuja ja mitä kaikkea nautittu, juotu glögiä ja semmoista. Niin kotikaljaa kans löytyy joulupöydästä, sen mä unoin sanoa. Ja sitten ehkä, jos ei olla, tai siis niin ehkä saatetaan käydä Kiposeen hakemaan noita joulusuklaita alennuksesta, koska meillä on tapana silleen, että me ei hirveästi jouluaatoksi osteta, kun ne tulee anyway alennukseen heti, niin meillä on sitten enemmän tavallaan se leivonnaispuoli jouluaattona ja sitten just joulupäivänä tai tapaninpäivänä, niin mennään alennuksesta ostaa vähän, jos tekee mieli. Yleensä tekee. Ja joskus ollaan ehkä tehty myös joku semmonen kiva, jos on ollut hyvä sää, kiva talvipäivä, niin ollaan saatu mennä jonnekin kivalle joulupäiväkävelylle, mutta siinäpä se meidän joulu sinänsä on. Mutta se on todella ihana joulu omasta mielestäni. Tykkään todella paljon meidän perheen joulusta. Ja olen innoissani, että taas pääsee koko perheen kanssa touhuamaan ja nauttimaan ja oleskelemaan. Ja joo, tässäpä taitaa nyt mun höpöttelyt olla tältä illalta. Kellokin rupeaa 10 lähenemään, niin meikäläinen painuu nukkumatin maille ja lukasen vähän vielä kirjaa tässä ennen nukahtamista. Mutta mä toivon, että tää video oli rentouttava ja toivottavasti sait edes rauhoituttua